Ei saa koskea toisten mopoihin. Kuule, tuus naapurin moposta pois. Mamma. Mitäs sä Mauno sanoit, että kenen sulle pitäisi ostaa mopo? Kuka ostaa sulle mopo? Ja. Niin, Leo-pappa ostaa sulle mopo. Joo. Jaa. Ne auto. Ai autonkin ostaa Leo-pappa? No. Jaa. No niin, meidän pitää kysyä papalta. Äläpäs koske tosta renkaisiin. On aika nomi. Mitäs tässä tuli joku tämmönen punainen teksti tähän? Morjesta. Kali. Joo, no sit Mauno. Sä voit katsoa, mut sä et voi koskea. No täältä on langat poittaa ilman laitteita. Kun se on naapurimummon auto. Mikä tää on? Siinä on lämmitysjohto. Tää. Tuo lohkolämmittimen sähköjohto. Näyttää kuvaan. Tässä on nyt video käynnissä. Näetkö sä itse sieltä? Haha, nämästä ei. Niin. He. Annan. Tuo aina näköjään sammuttaa noin näytön minuutin välein, pitää säätää jotain asetusta. Mauno. Mauno, meillä jäi pulkka tonne. Mennäs hakemaan pulkka. No, isi voi hakea sen, mutta tuu mukaan. No, mä en ala. Älä odota siinä, kun tässä menee autoja. No. Mennään yhdessä hakemaan. Mauno. Mauno! Autoja katsomaan. Mennään hakea se pulkka kuule sieltä roskakatoksen takaa. Sinne päin. Mennään tänne. Tänne päin. Pitääks iskän kulkea täällä sun takana ja... Näin, mennään hakea pulkka. Ei nyt odotella, vaan yhdessä haetaan se. Niin, mennään yhdessä hakemaan se pulkka kuules. Siinä on piikkejä, niin. Ai. Sitten jatketaan matkaa sinne pulkan luokse. Se on siellä mopon vieressä. Mopon vielä. Niin, mennään katsomaan, se pulkka jäi tonne meille. Mä itse perävaunu. Perävaunu vai? Se on kuule aurauskeppi mennyt sinne. Niin.
Isi työntää sua kottikärryillä. Tuo. Joo. Mennään Pulkkamäkeen tuolla pulkalla. Tää ei typä. Koitais vielä tällä tätä etukameraa meikäläisellekin. Tää vähän tätä keppiä tässä. Noin. Jaha. Oi, työmies aloitti hommat. Siellä. No. Lähti jo aamu. No niin, me jatketaan täällä ulkoiluleikkiä. Tämmönen kameratesti harmaassa talvisäässä. Päiväsaika, kello on jotain 3 keskellä tai iltapäivällä ja lunta tihuttaa ja taivas on tommonen harmaa pilvinen, mutta auringonvaloa, tai siis aurinko on vielä tavallaan niin kuin ylhäällä, sitä ei vaan näy tuolta pilvien takaa. Ainakin tuossa pikkunäytössä näyttää ihan riittävän kirkkaalta, mutta Vätää. Se vätää. mutta tästä ehkä saa joku jotain referenssiä. Pistetään poikki. Täällä kato. Mitenkä? Viialan kirkko tuolla takana ja Mauno menee lumessa tuolla. Iskä pääsee vähän hommiin. Laitas vähän tähän vartta tähän kahvaa. Voidaan laittaa vielä vähän lisää. Noin. Näkyy vähän tää miljöökin tässä. Ja tässä voi ehkä vähän tätä sisäistä mikkiäkin. Tässä on laitettu nyt se perustason perustason se tuuli este. Täällä on sellainen pieni tuuli. Ei puunoksat liiku. Jos pitäisi veikata, niin ehkä 3 metriä sekunnissa. Ja sitten meikäläinen puhuu tässä edessä ja Mauno tuolla hyräilee ja höpöttelee tuolla takana hiljaa. Ja juna menee tällä hetkellä tuolla 300 metrin päässä. Mut ne, jotka ei tiedä, niin lumi, joka on maassa täällä on, vähän riippuu miten tuuli on kuljettanut lunta, niin sentistä johonkin 10 senttiä lunta maassa. Niin kyllähän se lumikin vaimentaa ääntä, että täällä on paljon hiljaisempaa kuin silloin, kun ei ole lunta. Tuolla meni mönkiä 50-100 metrin päässä. Että en tiedä miten kuuluu. Vähän tätä sisäistä mikkiäkin voi arvioida. Ja edelleen jatkuu tämmöisenä harmaana säänä tää keli. Joo, pistetään taas poikki.